Mä oon Jasmina Roskin, moi! Ja mä oon tehnyt tällaisen pusuhuulihotdogin ankanjaloilla. Hei, minä olen pusuhuulihotdog ankanjaloilla ja olen syntynyt täällä Arabian taideosastolla. Arabian taideosasto on perustettu jo 1930-luvulla ja nykyisin yhdistyksessä työskentelee 8 muutakin taiteilijaa, jotka tekevät uniikki- ja piensarjakeramiikkaa. Täällä takana ihmisen silhuetti. Ja se on tässä vieressä. Panossa. Ja kun ne on siellä valossa, niin näyttää mustilta, kun katsoo ulkoa päin varjot. Ja odottaa isää kotiin.
Saviset teokset poltetaan keramiikaksi upouudessa kurreuunissa yli 1000 asteessa. Het, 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 het. Mutta tiesittekö, että keramiikalla voi lentää vaikka avaruuteen ja sitä käytetään myös sukkahousuissa ja paistinpannuissa? Hei! Me kutsumme teidät pohtimaan kanssamme tulevaisuuden keräämisiä esineitä. Mitkä ovat teille välttämättömät esineet? Ehkä sellaiset, joita ei vielä edes ole olemassa. Voitte piirtää ehdotuksia kuvataidon tunneilla, jotka lähetetään tänne meille. Valitsemme yhteensä 5 luokkaa, jotka ovat tehneet kiinnostavimpia tulevaisuuden esinettä. Jos yksi näistä luokista on sinun, pääset tekemään tulevaisuuden esineet tänne Arabian taideosastolle keräämisinä. Hep, hep, hep.